No niin, hei, ole hyvä, käy vaan istumaan siihen. Ai mitä? Ei tarvitse olla kokemuksesta huolissaan. Me täällä uskotaan, että tähän tehtävään ihan kasvaa. Mites, tykkäätkö kun samaa kysymystä toistetaan useita kertoja? Tykkäätkö kun samaa kysymystä toistetaan useita kertoja? Tykkäätkö kun samaa kysymystä toistetaan useita kertoja? Huomaatko mihin pyrin tällä? Tykkäätkö käydä vessassa yksin vai siten, että joku kyselee random kysymyksiä oven takana? Oletko valmis tuntemaan rakkautta aivan ennennäkemättömällä tavalla? Oletko valmis turhautumaan aivan ennennäkemättömällä tavalla? Tykkäätkö syödä pimeässä vaatehuoneessa ihan vaan sen takia, että saat syödä edes sen yhden ruoan lämpimänä ja ilman keskeytyksiä? No. Entäs miten sä tykkäät juoda sun kahvin? Ihan vaan maidon kanssa. Joo, okei, no oikea vastaus tässä kohtaa olisi ollut, että pari kertaa mikrotettuna ja silti jostain syystä kylmänä. Mites, olisiko sulla ollut jotain kysyttävää meille? Palkkaus. No tästä tehtävästä ei oikeastaan makseta palkkaa ollenkaan, mutta siis työ itsessään on ihan hirveän palkitsevaa. Perehdytys. Meillä ei oikeastaan uskota sellaiseen, että me ajatellaan, että virheiden kautta tässä sitten oppii. Että nyt voit mennä suoraan tästä ovesta, niin lapsi siellä sitten jo odotteleekin. Seuraava!